Sitten olisi taas yksi työpäivä pulkassa. Tai no ei ihan. Mä voin jatkaa kotona sitten. Etänä. Sitä hommaa. Mutta siinä sen. Täältä. Tähän. Ja mä oon kotona. Jänessä ottaa vastaan. Niin. No niinpä. Nessu tuli tuohon ovelle, tai se aina odottaa mua tossa. Se hyppää aina jostain tuohon noin. Pahoilla. Nyt te olette mikron päällä. Mä laitan tätä nilkaappiin, koska tota... Mä yksin avata sitä ovea. Hyvä syy. Mä varmaan joudun, koska mä laitan nyt tän repun. Ja nyt... Joo. Kyllä, kyllä. Eli pääsette tyylin Niilo 22 sinne kaappiin taas. Ja sen näkyy, mä rupean mitään kauppakassia tässä tekemään, niin... joo. Ja kamatto. Hei, kauppakassia! Sitten. Kauppakassista löytyy kauppakassi. Maailman parhaita näkkäreitä, eli ryvitaa. Näkki voi leipiä aatelia. 5/5. Paitsi että niitä ei kannata voidella niitä päällä, koska ne aina menee rikki. Niin jättää sen voi kokonaan pois, koska niissä on hyvää makua siinä päällä. Se voi vähän niinku pilaakin sen. Sitten Salonen aamiaissämpylä porkkana. Nykyään se on Salonen, joka tekee näitä porkkanasämpylöitä. Mä en tiedä, tekeekö toi. No mikä se nyt on se putiikki? Tekeekö se enää? Mikä se oli? Nyt ei tuu mieleen Nessulle noita. Ja sitten taas niin sanottuja uusia, ei enää ole uusia keppukoita, mutta ne sulle noita herkkuja. Ja koska mulla on tämä uusi riippuvuus, niin siinä on satsumaa taas parilla eurolla ostettu. Tässä on 1 kilo 290 grammaa ja hintaa 231. Suman kautta halvalla menee, mutta menkö? Mä oon ihan oikeesti ihan täysin, niinku ihan täysin friikkinä niin. Sitten tietenkin marjapuuro, jotta mä voin sen taas kuukauden päästä heittää roskiin, niin kuin mulla aina käy. Joo, mennessä mä laitan sulle. Sitten punajuurisalaattia, aivan mahtavaa. Pitkästä aikaa ajattelin ottaa. Maito! Kotler, Atria Kotler makkara. Näitä mä oon viime aikoina syönyt vaan ja ainoastaan leivän päällä. Toimii. Ja sitten kaalilaatikko, mikä piti jäädä äidille, kun mä kävin siellä äsken syömässä. Kävin äidille syömässä, niin tota... Tää mun piti jättää sille. Mut se sitten meni näitten muitten roinien kanssa takaisin tonne. No mä vien sen sille huomenna, että tänään kuulemma sitä enää halua. Nessulle hyytelössä olevia pehmeitä. Mun piti ottaa pahvilaatikosta nää pois, että ne mahtu kaikki reppuun. Et on nyt tosiaan tosi paljon. Tosiaan tosi paljon. Olisiko silleen tälleen parempi? Tuommoinen joku valo tuohon. Kurkku. Ilman kurkkua ei voi olla. Lihakeitto. 5/5. Ja kalapaistos. Oi hitto. Kalapaistos. HK:lta. Joo, mä ostin tosi paljon eineksiä, mutta tota... Tää on ihan hyvä, vaikka tää näyttää ihan kauhealta. Mutta tää on oikeesti tosi hyvän makunen.
Tosin lisää sinne vähän suolaa. Niin sit se niinku on oikeesti hyvää. Sitten on vielä näitä messuja. Siinä oli kauppakassi. Mulla meni rahaa näihin. Mä en muuten edes tiedä. Mut nyt kun me ei enää kuvata puhelimella, me voidaan katsoa täältä. Kaivataan täältä toi kauppa kuitti esiin. S-Market Jokioinen 31.38 meni. Joo. No joo, jos ajatellaan, että nämä ruuat voisi ehkä jopa mahdollisesti, mitä mulla nyt sit vielä tuolla oli, niin kestää loppuviikon, niin ihan käypä hinta. Ei tosta voi kyllä valittaakaan. Joo. Mitäs mä teen? Mä en ikinä muista, että kummalla puolella se mikki oli. Laitan teidät nyt tuohon ihmettelemään. Mä laitan Nessulle sit iltasapustan tässä heti. Mulla on tämmösiä nykyään tämmösiä pieniä rotitsia keittiössä melkein joka kulmassa, kun meillä on niin pieni toi roskis. Niin pitää käyttää tuommoista pikkusta. Kai se sitten. Ja sit niinku tämmönen vanha leipäpussikin, niin en mä tätä voi nyt niinku roskiin heittää, että tästä tulee roski. Ja tässä on hyvä pikkupussi. Mä oon oikeesti toimii. Niin. Nessulle ruoka. Se on nyt syönyt noita pateita tosi paljon, niin laitetaan sille tänne. Tällainen. Mikä tää on? With beef! Tämä on pihviä. Ei lihaa. Ruokaa lihaa! Ei oo ruokaa. Noin. Mä huuhtasen tän. Aika hyvä! Aaaaaa! Oh no! Voi tätä kärsimystä. Kun on vaikka kuinka paljon ollut tuossa kovaa ja vettä. Ei ole mitään valittamista. Niin, sä tykkäät niistä kovista vielä. Siinäkö se nyt sitten oli tämä homma, ja oli itse asiassa teikin tämä roski. Sunhan on täällä roskia. Mä oon vaan aamulla taas lähtenyt, niin tää on tätä. Ja mä tiedän, että mä saisin tänne paljon enemmänkin, jos mä rytistäisin ton maitotölkin tonne, mutta mä oon laiska paska. En mä semmoista tee. En minä semmoista tee. Tehkö joku muu? Jos häiritsee, niin saa tulla tänne vääntämään maitotölkkiä. Se on joillekin ihan hirveän iso asia. Heidän maailman kuva menee totaalisen sekaisin siitä, kun ne näkevät, että ihmiset jättävät maitotölkit vääntämättä pieneksi. Semmoista se on. Niin, joo, työpäivä meni ja oli, mutta työt jatkuu. Mulla on yksi kone, mikä mulla jäi tuonne työpaikalle kesken, niin mä teen sen
Mä teen sen nyt tässä näin sitten koneella. Hei, saataisko me tehdä tähän IPLn päälle, niin sehän ootte siihen, kattokas vaan. Ei, tää on aika tyhmä kuvakulma. Ole hyvä, Nessu. Ole hyvä. Nessu on kiittämisääni on tommonen, se maukuu tolleen hassu. Hei, tää oli jotenkin makeest näin. No niin, onko se nyt hyvä? Onko se nyt sillä lailla, kuin pitää? Joo. Mut ei kai, en mä tässä mitään enempää meinaa kyllä kertoillakaan höpöttää, pölöttää, kun mun täytyy oikeesti tehdä töitä. Eli täältä tähän.